Robecon. Mä aion noin 45 minuuttia keskustella aiheesta, voiko tietokonepeleistä tulla riippuvaiseksi. Niin kuin tuossa äsken vitsailtiin, niin tämähän on ihan kyllä ei kysymys. Seuraava kalvolla vastaus ja sitten pääsette takaisin pelaamaan. Mutta jos kiinnostaa enemmän, niin mä vähän erittelen sitä, koska oikeasti tämä ei ole ihan niin yksinkertainen homma. Mä oon pitänyt tätä tai tämän kaltaista esitelmää aikaisemminkin, mutta en koskaan tämän kaltaisessa tilaisuudessa. Niin jotta mä tiedän, että keille mä puhun, niin saanko mä käden käsien nostolla nähdä, että ketkä teistä pelaa itse tietokonepelejä? No niin, kuuena. Tämä menee siis huomattavasti helpommin kuin yleensä. Mun ei tarvitse aloittaa sitä, että mikä on tietokonepeli ja millaisia kaikenlaisia tietokonepelejä on olemassa ja millaisia ne ihmiset on, jotka niitä pelaa. Mä skippaan nyt. En mä ole niistä kalvoja tehnytkään, kun mä vähän epäilin, että tässä näin käy. Tässä on se definitiivinen yhden sanan vastaus. Tietokonepeleistä voi tulla riippuvaiseksi. Se ei ole kauhean helppoa. Se vaatii jonkunnäköistä pohja-ominaisuuksia tai sit määrätietoista työtä. Se ei onnistu myöskään pelkästään silleen, että vaan pelaa hirveästi. Sitten täytyy tehdä vähän muita juttuja. Ydinsanoma niistä neuvoista, joita lupasin muistaakseni tässä esitelmässä myös jakaa, on se, että muistakaa nukkua tarpeeksi. Nyt voi siis poistua, jos on mielestään saanut tarpeeksi selville. Ennen kuin mä rupean selittämään, niin vastauksena kysymykseen, että mistä mä tämän tiedän, niin aika useinhan pelihaitoista puhuu ihmiset, jotka ei pelaa itse. Tämä ei ole semmoinen esitelmä. Mä oon pelannut siitä asti, kun tietokoneet tuli Suomeen. Mun ensimmäinen oma tietokone oli Spectrum 48. Varsinaisesti mä katson, että mä oon ollut tietokonepeliharrastaja noin 25 vuotta. Edelleen jatkan ja noin 15 vuotta on ollut aktiivinen online-peliharrastaja. Niin kuin eräs ystäväni, joka tekee työkseen myös pelihaittaluennointia, sanoi, niin nämä pelihaittaluennathan voisi aina tiivistää sanoihin, älkää tehkö niin kuin minä teen, vaan niin kuin minä sanon. Eli mulla on myös kokemusta siitä, että mitenkä käy, kun viettää kaikki yöt pelaamaan tietokonepeliä sen sijaan, että tekisi asiallisia hommia. Noin sen puolesta, että mitä mä tiedän näistä asioista, mä oon lastenpsykiatrian erikoistuva lääkäri. Viimeiset 2 vuotta mä oon tehnyt töitäni alle 13-vuotiaiden häiriökäyttäytyvien lasten kanssa. Ja niin kuin voitte kuvitella, se on semmoinen osa-alue, jossa aina säännönmukaisesti nousee esiin se, että johtuuko tämän lapsen ongelmat siitä, että se pelaa liikaa tietokonepelejä. Koska lapsethan pelaa ihan tosi paljon, sekä ne, joilla on ongelmia, että ne, joilla ei ole. Mä oon tieteenkäsittelytieteen tohtori. Sitäkin kautta jotain tiedän tietokoneista ja on tehnyt paljon tilastollista mallintamista ja sikäli katson, että pystyn arvostelemaan noita tutkimuksia, mitä tästä asiasta on tehty. Mä en varsinaisesti ole pelihaittatutkija. Mun oma tutkimus käsittelee lasten käytöshäiriöitä yleisesti, mutta mä puolustaudun sillä, että tietääkseni tällä hetkellä Suomessa ei juuri kukaan muukaan ole pelihaittatutkija. Suomessa tehdään paljon hyvää pelitutkimusta, siis todella paljon, todella laajasti, todella monelta kantilta. Mutta nimenomaan pelihaittojen tutkimusta tällä hetkellä ei aktiivisesti tietääkseni kukaan tee. Jos olen väärässä, niin pyydän ilmoittautumaan. Rahapelihaittoja tutkitaan, mutta mä tuun siihen kohta. Uhkapeliriippuvuus on ongelmana pikkasen erilainen. Ja mä katson, että nämä on silleen eri ilmiöitä, että osa tietysti, mitä tiedetään, niin siirtyy sellaisenaan. Mutta osa ei. Se, mistä mä puhun tänään, on, mä aloitan tolleen kepeästi, että mä kerron, mitä tutkimuksessa on voitu osoittaa pelaamisen hyödyistä. Jokainen teistä pystyy varmasti nimeämään paljon pelaamisen hyötyjä, koska ette te varmaan pelaisi, jos se ei teidän mielestä esimerkiksi olisi kivaa. Mutta sitä on jonkun verran tutkittu. Sitten mä puhun lyhyesti pelien haitoista. Sen jälkeen tulee se mukava osallistava osuus, jossa ei tarvitse nousta ylös eikä puhua vieruskaverille, mutta voi kukin itse testailla, että oletteko peliriippuvaisia. Sitten mä puhun tämmöisestä konseptista kuin pelihäiriö. Ja lopuksi muutamia neuvoja pelaa.
oppilaille, pelikasvattajille, pelitutkijoille ja vähän kaikille haittojen välttämisestä. No, ennen kuin mä aloitan vielä, niin mä sanon tämmöisen, miten mä käytän termejä. Mä puhun itse pelihäiriöstä tietokonepeliriippuvuuden kohdalla. Englanniksi termi on computer gaming disorder tai internet gaming disorder, silloin puhutaan online-peleistä. Suomeksi toisinaan käytetään termiä tietokonepeliriippuvuus, mutta mä en ole siitä kauhean innostunut, koska se, vaikka siihen tilaan liittyy riippuvuusoireita, niin se riippuvuus ei ole niin kuin the thing ja ainoa sitä määrittelevä. Mä tykkään pelihäiriötermistä sen takia, että se vertautuu semmoisiin termeihin kuin syömishäiriö ja unihäiriö, jotka on sanoina semmoisia konstruktioita, että syömisessä ja unessa ei ole mitään vikaa, vaan ongelma on silloin, kun niiden kanssa on joku ongelma. Ja sen takia mä tykkään pelihäiriötermistä, koska se on samanmuotoinen sana, että ei siinä pelaamisessa sinänsä ole mitään vikaa, mutta häiriön asteelle sen kanssa voi mennä vähän sössiin. Sitten mä puhun pelihaitoista, kun mä tarkoitan pelaamiseen. Tuossa on joku virhe. Peleihin pitäisi lukea pelaamisen tai peleihin liittyvä haittavaikutus ilman varsinaista häiriötä. Niitä voi kaikki varmaan myös omalla kohdallaan nimetä, että oliko vaikea herätä tänä aamuna, jos pelasit viime yönä 3 asti Keltsussa korttipeliä. Sitten kun puhutaan tämän tasoisista ongelmista, niin mä puhun pelihaitoista. Ongelmapelaaminen on semmoinen käsite, jota mä en mielelläni käytä sen takia, että se antaa semmoisen, jotenkin siinä on semmoinen vivahde ja niissä konteksteissa, missä sitä käytetään, on semmoinen vivahde, että vähäkin pelaaminen on jo ongelma ja sitten kun sitä tekee enemmän, niin sitten on iso ongelma. Ja lisäksi ongelmapelaamisessa sotketaan pelihaitat ja pelihäiriöt semmoisella tavalla, mistä mä en itse pidä, että ne pitää erillään. Mutta sitten mennään. Mitä hyötyä on tietokonepeleistä? Nämä jakautuu 2 osaan nämä niin sanotut todistetut, tutkitusti todistetut hyödyt. Sanon vielä tuolla, mulla on alhaalla aina muutamia tieteellisiä viitteitä. Ne ei ole millään lailla kattavia eikä millään lailla ehkä välttämättä edes parhaita viitteitä siitä asiasta. Ne on tarkoitettu semmoisiksi starting points ihmisille, joita ehkä kiinnostaa perehtyä tähän lisää. Sanovalla. Tuleeko kalvot jonnekin? Oletan, että kalvot tulee jonnekin. Pitäisi tulla. Minun puolestani tuleva. Mutta on siis tutkittu ja osoitettu, ja tämä on aika kiistatonta, että tietokonepelaajat on keskimäärin parempia semmoisissa tehtävissä, jotka vaatii näköhavaintokykyä ja keskittymistä. Elikkä esimerkiksi semmoisissa tehtävissä, missä tilan poikki liikkuu paljon erilaisia visuaalisia ärsykkeitä, ja niistä pitää bongata tietyt tyypit. Tämä esiin ainoastaan niin, että tietokonepelaajat on parempia tekemään sitä tietokoneen ruudulla, vaan sitä on testattu ihan oikeasti, että se taito siirtyy myös esimerkiksi live-tilanteisiin, mistä voi vaikkapa liikenteessä olla ilmeistä hyötyä. Se jakautuu semmoisiin osa-alueisiin ilmeisesti tämä taito, että ensinnäkin tietokonepelaajat on hyviä huomaamaan tilanteesta, että mihin kaikkeen ylipäätään voisi kiinnittää huomiota ja valitsemaan sieltä sen, että nyt mä katson tätä. Tämä on ilmeistä ehkä pelaajille, miksi näin. Me ollaan nopeampia käsittelemään nimenomaan visuaalista eli näköhavaintoinformaatiota. Me ollaan parempia jättämään huomiotta sellaisia häiriötekijöitä, jotka ei kuulu nyt siihen tehtävään. Mikä ehkä pelaajien vanhempia ei välttämättä kauheasti ilahdutaan, mutta hyviä ollaan siinä kuitenkin. Tai puolisoita tai lapsia, tai ylipäätään ketään muita kuin pelaajia itseänsä. Ja sitten meillä on kyky kiinnittää, keskimääräistä parempi kyky kiinnittää huomiota useaan visuaaliseen kohteeseen yhtä aikaa. Et kun sä oot räiskimässä tuonne päin, niin jos sieltä ruudun nurkalle tulee, niin kyllä se yleensä huomaa. Ei aina, valitettavasti. Tätä on myös testattu sillä tavalla, että tämä ei ole korrelaatioyhteys, vaan jos otetaan lauma ihmisiä, jotka eivät ole pelanneet, ja pistetään ne pelaamaan action-peliä, niin ne kehittyy näissä taidoissa. Eli se on ihan oikeasti tietokone pelaamalla harjoitettu taito. Nämä tulokset koskevat ensisijaisesti first person shootereita.
Eli ne on se, millä sitä on tutkittu. Joitain viitteitä on siitä, että myös muut pelit kehittäisi samantyyppisiä taitoja. Sitten on sosioemotionaalisia hyötyjä. Jos pelaa sellaisia pelejä, jotka vaatii yhteistoimintaa online, eli joukkue toimintaa tai sitten kooperatiivisia pelejä, niin se lisää todennäköisyyttä käyttäytyä prososiaalisesti, mikä siis tarkoittaa ottaa toiset huomioon ja miettiä, mitä toisetkin ehkä tarttisivat, niin myös muissa peleissä ja myös pelien ulkopuolella. Tämä nyt on tämmöinen no-brainer kanssa, että joukkuetoiminnan harjoittelu parantaa kykyä toimia joukkueena. Ja näin käy. Sitten on havaittu, että samoilla ihmisillä on taipumus osallistua rakentavaa ryhmätoimintaa peleissä, esimerkiksi siis vetää MMOG-kiltoja tai valmentaa joukkueita tai muuta, ja osallistua vastaavaan toimintaan vapaa-ajalla, esimerkiksi vapaaehtoistyöhön. Tästä ei tiedetä, onko tämä kausaalista vai ei. Mä epäilen, että tämä on semmoista, että meitä on vaan ne tietyt ihmiset, joiden on pakko ruveta organisoimaan joka helmetin tilanteessa. Ja sitten näin me tehdään. On jotain viitteitä siitä, että kokemus pelien pelaamisesta niin saattaa lisätä sinnikkyyttä semmoisissa tehtävissä, että jos annetaan vaikeita, tänä on testattu anagrammeilla ja jollain matikan tehtävillä, että jos annetaan vaikeita tehtäviä, niin ne, jotka pelaa paljon, niin ne yrittää kauemmin löytää ratkaisua johonkin vaikeaan tehtävään kuin ne, jotka ei pelaa. Sitten on ihan selviä viitteitä, että positiiviset kokemukset, joita saadaan pelaamisen kautta, niin nostaa mielialaa. Ja on selkeä psykiatrisesta tutkimuksesta, että päivittäiset onnistumisen ja mukavan olon ja viihtymisen kokemukset on mielenterveydelle huomattavan tärkeitä. Ja jos sattuu tykkäämään peleistä, niin niitä voi hakea myös sieltä. Nämä on ne hyödyt, mitä peleillä mun tietääkseni on ihan selkeästi osoitettu olevan. Lisäksi tietysti pelaajille on selvää, että joku voisi osoittaa kaikki sellaisia kuin, että jos pelaa kavereittensa kanssa sosiaalisesti pelejä online, niin se on hyödyllistä sosiaalista kanssakäymistä, mutta sitä ei ole toistaiseksi kukaan tutkinut, joten mä en mene siihen, tai mä en tiedä. No niin, onko tietokonepeleistä haittaa? Mä vähän siinä toisella slaidilla jo spoilasin tämän, mutta mennään kuitenkin. Tutkimuksissa peleihin on todettu liittyvän seuraavia negatiivisia asioita. Nämä on korrelaatiotuloksia toistaiseksi elämän myöhemmin muuta sanoa, eli me ei tiedetä, mikä on syy ja mikä on seuraus. Mutta huonompi koulumenestys. Toiminnan ohjausvaikeudet ja aloitekyvyttömyys, se tarkoittaa sitä, että on vaikea saada aikaan, vaikea lopettaa hommia, mitä tekee. Että aloittelee vähän siivoamista tai läksyjä tai jotain duunihommia, mutta ei saa tehtyä niitä loppuun. Tai on vaikea päättää, missä järjestyksessä jotkut hommat pitäisi tehdä. Että sen tyyppisiä toiminnan ohjausvaikeuksia. Aloitekyvyttömyyttä, sitä ettei vaan saa aikaan tai ei tiedä. On vaikea tilanteessa päättää, miten kannattaisi toimia. Lapsilla ja nuorilla tappeluihin ja riitoihin joutuminen korreloi tietokonepelaamisen kanssa. Painon nousu, vähäisempi unimäärä, masennus ja ahdistusoireet. Semmoisia. Aika hirveellistä. Mutta mä puhun sitten unesta. Tämä on täysin kiistatonta. Tätä vastaan ei voi kukaan. Joo, kysymä. Mitäs nuorilla tämmöiset asentoa tai ryhti tai muuta? Kysyttiin asentoja, ryhtiä tämmöisistä virheistä. Täytyy sanoa, että somaattinen, eli fyysisten vaivojen tuntemus, ei ole mun ydinosaamisaluetta. Se tutkimus, mitä mä löysin tästä aiheesta, käsitteli nimenomaan painon nousua ja metabolisia, eli siis kolesterolin, sokerin, et cetera nousuja. Lienee ilmeistä, että jos ei liiku ja istuu vaan tietokoneen ääressä, niin ei se nyt ole fyysisesti kauhean terveellistä. Mä en ole nähnyt semmoista selkeää seurantatutkimusta pitkältä ajalta, että onko tämmöisiä niin sanottuja pysyviä asentovirheitä kehittynyt pelaajille. Mä yritin kaivella tästä yhtä juttua varten tietoa, niin ilmeisesti sinne mikrofoniin. Yritin kaivella tästä asiasta työn puolesta tietoa, ja ilmeisesti tästä asiasta ollaan lähinnä nyt vaan hirveän huolissaan, kukaan ei ole vielä tutkinut pädistä erityisesti. Mutta ei ole ilmeisesti vielä kunnollista tutkimusta. Eli nyt meitä on kaksi, jotka on yrittänyt selvittää, eikä ole saanut selville, niin uskotaan. Vastaus on siis, että kukaan ei vielä tiedä.
Mekanismi on uskottava, mutta kukaan ei ole oikeasti tutkinut vielä pitkällisesti. Jos radun aihe on jollain hakussa. Niin, kyllä joo. Väikkäri tai radu tekemässä, niin tässä on muuten sellaista alaa, että voisi irrota jotain kiinnostavaa. Mutta tämä on kiistatonta. Uneen vaikuttaa tietokonepelien pelaaminen. Ja erityisesti iltaisin se johtaa unensaannin vaikeuksiin, huonompaan unenlaatuun ja unen määrän vähenemiseen. Tässä on kolme mekanismia, mitkä on todennäköisesti tähän osallisina. Yksi on sinivalo, eli meidän vuorokausirytmi tahdistuu aika pitkälle kahden seikan mukaan. Toinen niistä on valo ja nimenomaan auringon valon ne sinertävät valonpituuden osat. Ja ne on semmoisia, mitä on myös tietokoneiden monitoreissa ja kännyköissä ja joka paikassa, ellei ryhdy toimenpiteisiin, niin kaikki. Toinen, minkä mukaan ihmiset tahdistaa, on sosiaalinen toiminta. Eli niin kuin tiedätte, meillä on iltaihmisiä ja aamuihmisiä, ja ilmeisesti se, että mistä iltaihmisen keho tietää, että nyt on ilta ja nyt pitäisi toimia, on se, että me reagoidaan siihen, että me ollaan tekemisissä toisten ihmisten kanssa. Iltaihmiset menee nukkumaan joku pitempi aika sen jälkeen, kun he on lopettaneet sosiaalisen toiminnan. Eli yksi mahdollisuus tälle on, ja sitä tukee semmoiset havainnot, että unenpuute kärsii nimenomaan monen pelaajan pelien pelaamisesta enemmän kuin yksin peleistä, on se, että kun me ollaan toisten ihmisten kanssa, niin meidän elimistö ei pidä todennäköisenä, että nyt olisi hyvä aika mennä nukkumaan. Kolmas mekanismi on vireystilan nousu, eli kun on tosi jännää ja puuhastelee asioita, niin sydämen syke kasvaa, verenpaine nousee, etc. Ja silloin on vaikeampi rauhoittua nukkumaan. Vireystilan noususta yhteyteen uneen tietokonepelaamiseen kanssa en tiedä suoraan yhtään tutkimusta, mutta silleen mutkan kautta jos menee, niin me tiedetään, että lenkillä käyminen parantaa unensaantia, jos se ajoitetaan 2-3 tuntia ennen nukkumaanmenoa. Mutta jos sä lähdet lenkille just ennen kuin pitäisi mennä nukkumaan, niin useimmat ihmiset ei nukahda heti sen fyysisen suorituksen jälkeen. No, unen puute sitten. Sitä on tutkittu paljon. Tämähän on tämänhetkinen iso tämmöinen kansanterveydellinen huoli, että mitenkä kansakuntamme nukkuu. Ja siis tutkimusten mukaan länsimaissa unen määrä on vähentynyt viimeisen muutaman 10 vuoden aikana tunnilla 2 per aikuinen. Ja me emme ole evolutionäärisesti kehittyneet tässä 100 vuoden sisällä sietämään pienempiä unimääriä, eli se on ihan todennäköisesti oikea ongelma. Unen puutteesta on osoitettu kaiken näköistä. Se heikentää tunnetaitoja, ihmissuhdetaitoja, stressinsietokykyä, kykyä positiiviseen ajatteluun, kykyä rakentavaa ongelmanratkaisua. Eli nyt jos huomaatte, niin nämä on kaikki sellaisia asioita, mitä mä luettelin tuossa aikaisemmin tietokonepelien haitat kohdassa. Ei tämä ole assosiaalista. Sitten on tutkittu tämmöisiä kaikkia hauskoja, että unen puute lisää taipumusta taikauskoiseen ajatteluun. Eli niin mä en tiedä, pitäisikö rokotekriitikot määrätä unihuurille. Ehkä se olisi hyödyksi. Unen puute lisää itsenäisesti sydän- ja verisuonitautien riskiä ilmankin painon nousua tai muuta välillistä selittävää tekijää. Semmoinen parin tunnin liian lyhyt yöuni, mikä mullakin on nyt tässä alla, niin vastaa 0,5 promille tai suurempaa humalaa. Uskallan sanoa, kun en varmaan tässä olisi ainoa. Sitten on myös ihan joku laskeskellut reippahasti, että unenpuutteen aiheuttamat poissaolot ja työtehovajaukset niin maksaa ihan järkyttäviä summia vuodessa yhteiskunnalle. Et jos nyt tässä säästökuuria haetaan, niin nukkumalla voitte parantaa kansantaloutta. Nyt ihan viimeisen parin vuoden aikana on tullut enenevästi sellaista tutkimusta, jossa pelien haitat suurelta osalta häviää, jos niissä tutkimuksissa otetaan unen puute selittävänä tekijänä huomioon. Eli jos ennustetaan pelaajille koituneita haittoja unen puutteen perusteella, niin se, että tiedetään kuinka paljon kukakin pelaa, niin ei tuo mitään lisäinformaatiota niistä haitoista. Tämä pätee ainakin päiväsaikaiseen keskittymiskyvyttömyyteen, eli siis semmoiseen keskittymiskyvyttömyyteen, joka ilmenee muulloin kuin pelejä pelatessa. Se pätee painon nousuun ja se pätee itsehillinnän vaikeuksiin. Tämä viimeinen on mua henkilökohtaisesti äärimmäisen kiinnostava tulos, koska mähän hoidan niitä räjähteleviä skidejä,
jotka käy päälle ja joiden räjähtelystä aina syytetään sitä, että kun se pelaa tietokonepelejä. Ja jos se selittävä tekijä on uni, niin meillä on aika paljon enemmän mahdollisuuksia vaikuttaa tilanteeseen kuin jos ei olisi. Sitten on tutkittu, on muutamia hyviä semmoisia tutkimuksia, missä on mitattu ajanhetkellä X ihmisten tietokonepelaamisen määrää ja sitten ajanhetkellä X plus Y katsottu, että mitä näille tyypeille kuuluu. Semmoista tutkimusta ei ole hirveästi, mutta jonkun verran on. Ja nämä tulokset koskee alle 20-vuotiaita henkilöitä. Aikuisista mä en tiedä tämmöistä tutkimusta olevan. Mulla ei ole mitään syytä olettaa, etteikö nämä tulokset pätisi aikuisiinkin, mutta en voi sata varmasti sanoa. Mutta runsas pelaaminen, eli siis pelituntien, peleihin käytettävä tuntimäärä, ei ennusta yksinään minkäänlaisia käytösongelmia, masentuneisuutta tai ahdistuneisuutta, keskittymishäiriön kehittymistä. Tässä tapauksessa puhutaan nyt siis keskittymishäiriöstä niin, että ihan full blown ADHD, eli pienemmistä keskittymisvaikeuksista en tiedä. Vaikeuksia kaverisuhteessa, päihteiden käytön aloittamista tai lisääntymistä tai koulumenestystä. Ja tämä on nyt semmoinen, että mä äsken sanoin, että peleihin liittyy kaikenlaisia ongelmia, nyt mä sanoin, että ei tämä mitenkään pelaamisesta johdu. Mä selvennän tätä toivottavasti vielä. Se, millä mä selvennän sitä myöhemmin, on se, että jos me ei mitata peleihin kuluvaa aikaa, vaan me mitataan riippuvuusoireita peleistä, niin se ennustaa ainakin heikompaa koulumenestystä, keskittymisen vaikeuksia, tai noita lihavuuteen liittyviä fyysisen terveyden ongelmia ja niin univaikeuksia. Eli ilmeisesti clue ei ole niinkään se, että kuinka paljon ihminen pelaa, vaan että minkälaista se sen pelaamisen laatu on. Sitten minun on pakko sanoa tästä, kun tästä aina kysytään, ja tämä on tällä hetkellä ihan hirveän pinnalla oleva asia. Siellä muut ihmiset, jotka ollaan perehtyä tähän, niin juhlivat, että mäkin sanon jotain. Meillä on aivan älyttömästi julkaistua tutkimusta väkivaltaisten pelien väkivaltaisuutta lisäävästä vaikutuksesta. Se on ylivoimaisesti parhaiten tutkittu pelihaitta osa-alue. Siihen liittyy sellainen ongelma. Okei, mä sanon niille, jotka on seurannut alan tutkimusta, että ehkä tiedätte, että Anderson ja kumppani 2010 julkaisi tämmöisen ison tutkimusartikkelin, jossa käytiin läpi kaikki siihen asti asiasta julkaistu tutkimus. Ja heidän johtopäätöksensä oli se, että väkivaltaisten pelien pelaaminen lisää aggressiivisia ajatuksia, aggressiivisia tunteita ja aggressiivista käyttäytymistä. Ja tätä tulosta on pidetty aika kiistattomana noin tutkimuspiireissä, mutta sitten ne ihmiset, joilla on kokemusta, niin kuin omakohtaista pelikokemusta asiassa, ovat suhtautuneet siihen aika skeptisesti. Sanoa. Eikö yksi haaste on ollut, että miten määritään väkivaltainen peli, koska jossain oli muun muassa Batman. Joo, väkivaltainen peli, koska siellä syödään haamuja. Joo, se on yksi, se on yksi ongelma tässä, mutta myös kun rajoitutaan ihan semmoisiin peleihin, joita ihan oikeasti kuka tahansa täyspäinen aikuinen pitää väkivaltaisena, ne tulokset on silti olemassa. Nyt just on sitten Hilgard ja kumppanit joulukuussa julkaisseet semmoisen artikkelin, jossa he kävi uudestaan läpi kaikki Anderson ja kumppaneiden artikkelit. Tekivät vähän uudestaan analyysiä menetelmillä, jotka on kehitetty tässä välissä. Ja kävivät läpi semmoista tutkimusta, jota aiheesta on tehty, mutta ei julkaistu. Ja osoittautuu, että negatiivista tutkimusta, eli semmoista, jossa yhteyttä ei havaittu, on ilmeisesti jäänyt aika paljon julkaisematta. Tämä johtuu tieteen typeristä julkaisutavoista, joihin mä en nyt tässä mene. Mutta se vääristää sitä tulosta, että jos me tutkitaan asiaa paljon ja esiin tulee vain ne muutamat tutkimukset, jossa se yhteys on, eikä se lauma niitä, missä yhteyttä ei havaita, niin tämähän vääristää hommaa aika lailla. Mä luin tässä pari päivää itse viihdeen tuon 2015 tutkimuksen. Ja mun mielestä se on varsin vakuuttava se analyysi. Ja lopputuloksena sanoisin, että väkivaltaiset pelit ilmeisesti lisää väkivaltaisia ajatuksia ja nostaa vireystilaa, mikä nyt on vähän silleen daa. Jos pelaat jännää peliä, niin ehkä ajattelet sitä myös ja ehkä myös pulssi saattaa nousta. Mutta eivät sinällään ilmeisesti johda väkivaltaisiin tekoihin.
Tämä ei ole vielä niin satavarmaa, että mä voin sanoa, että väkivaltapelien pelaamisesta ei ole kellekään mitään haittaa ikinä, mutta mä voin sanoa, että tätä on tutkittu aika laajalti ja on äärimmäisen epätodennäköistä, että mielellään terve aikuinen ryhtyisi väkivallan tekoihin vaan sen takia, että hän on pelannut jotain tietokonepeliä. Mutta tässä on kaksi semmoista hommaa. Toinen on mielellään terve ja toinen on aikuinen. Muista tilanteista mä en uskalla vielä sanoa. Jonkun verran on nyt tutkimusta, missä on otettu niin sanottuja alttiita lapsia, eli keskittymishäiriöisiä ja masennusoireisia lapsia, pelautettu heillä kuitenkin ikätasoon sovivia jossain määrin väkivaltaisia pelejä. Ihan semmoista testiä, ei miksi tämä eettisestä lautakunnasta heltiin lupaa tehdä, että pistetään skidit pelaa GTA:ta ja katsotaan kuinka käy. Mutta kuitenkin siis ikätasoon sovivia mahdollisimman tämmöisiä reippahia pelejä pistetty pelaamaan ja havaittu, että ne saattaa itse asiassa jopa madaltaa todennäköisyyttä varsinaisiin väkivaltaisiin tekoihin. Sano vaan. Onko tuota vertaa muuhun viitteeseen yli väkivaltaisia elokuvia tai muihin? Miten viitteen? Onko pelit jotenkin vähemmän vai enemmän? Mä en osaa itse asiassa sanoa. Et silloin alun perin, kun näitä tutkimuksia ruvettiin tekemään, niin niitähän tehtiin aika pitkälti silleen, että kaikki mediaviihde yhteen laariin niputtaen. Mä oon itse lukenut lähinnä nyt viime aikoina pelitutkimusta. Mä luulen, että se liittyy osin siihen, että se on kiinnostavaa ja in, ja sitä tehdään paljon. Joissain tutkimuksissa silloin aikoinaan, kun näitä aloiteltiin ja tehtiin haittatutkimusta koko media, niin kuin median käytöstä yleensä, niin suurin osa tutkimuksesta tukee sitä havaintoa, että haittoja liittyy passiiviseen television katseluun enemmän kuin siihen, että sä aktiivisesti osallistut peleihin. Mä en muista, koskeeko se myös väkivaltaisuutta, mutta noin yleisesti haittatutkimuksessa on semmoinen ilmi. No niin, sitten. Tämmöinen hauska testi. Nyt ei tarvitse mitään. Täältä tulee kysymyksiä. Asteikolla 1-5 vastataan ja laskette vaan omia pisteitänne yhteen. Elikkä asteikolla 1 ei koskaan, -5 hyvin usein. Kuinka usein viimeisten kuukausien aikana sinun on ollut vaikea lopettaa pelaamista, kun sinulla on ollut tylsää? Siis tylsää pelatessa? Tylsää. Sillä hetkellä, vaikka on ollut tylsää, niin onko ollut vaikea lopettaa? Sitten. Olet jatkanut pelaamista, vaikka tarkoituksesi on ollut lopettaa. Vielä yksi missi. Sano, jos menee liian nopeasti. Kuinka usein muut ihmiset, esimerkiksi vanhemmat, sisarukset, kaverit, puoliso, on sanoneet, että voisitko pelata vähän vähemmän? Tässä tietysti menee pisteet paremmin, jos sattuu olemaan puoliso sopivasti valittu. Semmoista se on. Kuinka usein viimeisten kuukausien aikana olet mieluummin pelannut kuin viettänyt aikaa perheesi ja ystäviesi kanssa? Tässä vaiheessa mä sanon, että tästä kyselystä ei ole tarkoitus saada yhtä pisteet jokaisesta kysymyksestä. Jos vastaatte jokaiseen yksi ja pelaatte tietokonepelejä, niin valehtelette. Kysymys tuosta. Joo. Onko toi nyt sillä lailla, että jos mä oon niinku kavereiden kanssa istu ravintolassa ja saalistan samalla Pokemonin, niin mitä se niinku... Sun pitää nyt mennä sinne sun pään sisälle ja miettiä, että metsästääks sä niitä Pokemoneja siksi, että sulla on kivaa niiden kavereiden kanssa metsästää Pokemoneja, vai metsästääks sä niitä sen takia, että sua pännii olla siellä baarissa ja sun kaverit on tyylisiä. Tää mieluummin on tässä poikkina. Sitten. Tämmöinen. Olet ollut väsynyt tai uupunut pelaamisen takia. Kaikille viisi. Itsehän olen muun muassa pelannut XCOM 2 varmaan 95% illoista viimeisen 2 kuukautta. Eli joo. Ei siitä sen enempää. Se on hyvä peli. Kannattaa. Sitten. Olet ajatellut pelaamista silloinkin, kun et ole pelaamassa. Saanko tähän helpotusta, jos tekee töitä peliä? No, joo, sanotaan, että jos tekee töitä pelien kanssa, niin siinä työtehtäviin kuuluvaa ajattelemista ei lasketa. Entäs koniluennot? No ei lasketa. Jos nyt tässä olette muutaman kerran ajatellut jotain suosikkipeliä tämän esitelmän kuuluessa, niin ei tarvitse ottaa sitä huomioon.
olet odottanut seuraavaa mahdollisuutta pelata? Ehkä tällä hetkellä tässä pitkässä. Entäs olet itse ajatellut, että pitäisi pelata vähän? Olet yrittänyt pelata vähemmän, mutta epäonnistunut. Entäs olet tehnyt työt, läksyt tai kotityöt huolimattomasti päästäksesi pelaamaan nopeammin? Tai olet kokonaan laiminlyönyt velvollisuuksiasi, töitä, koulutehtäviä, kotityöitä, perhe-elämää, koska olet mieluummin pelannut? Mä kerron tähän semmoisen yhden kivan tilastoluvun Vantaalta vuodelta 2006-2008, sitä luokkaa. Yläkouluikäisistä lapsista 500 on joskus lintsannut koulusta tietokonepelien vuoksi. Pojista useampi kuin tytöistä, myös suhteutettuna pelaamisen määrään. Tämä kertonee siitä, että tytöillä on korkeampi kynnys lintsata kuin pojilla, eikä niinkään tietokonepelaamisen vaikutuksesta. Entäs, olet pelannut pelejä, kun olet ollut pahoilla mielin jostain? Tämä tarkoittaa siis pelannut pelejä niin kuin sen pahan mielen karkottamiseksi. Käyttänyt pelejä paetaksesi suruja ja huolia tai saadaksesi helpotusta ikäviin tunteisiin? Kysytään vähän kahdella tavalla samaa asiaa. Ja se on ihan ok. Tuntenut olosi levottomaksi, turhautuneeksi tai ärtyneeksi siksi, että et voi pelata. No niin, sitten. En aio kysyä käsiennostoäänestystä pistemääristä, koska se olisi epäeettistä, mutta saatte itse kysyä ja kertoa naapurille, jos haluatte. Addiktiorajana eri tutkimuksissa on pidetty 32 ja 35 pistettä. Veikkaan, että tässä salissa keskiarvo menee yli 35. Todennäköisesti mitään yksittäistä turvarajaa ei ole. Et voi sanoa, että jos nyt olet alle 35, niin olet suojassa, ja jos olet yli 40, niin kaikki tulee elämässäsi menemään pieleen. Mutta semmoinen korrelaatio on, että mitä korkeammat pisteet, sitä suurempi riski haittavaikutuksia. 32-35 on keskimäärin 2,5 pistettä joka kysymyksestä. Eli jos vastaa kakkosen kaikkiin, niin on vielä ihan kirkkaasti sen alapuolella, mutta sitten kun niitä kolmosia ja nelosia rupeaa tulemaan, niin sitten pitäisi tulla ykkösiä vastapainoksi kanssa. Tälle ei ole viitearvoja tälle testille. Me ei tiedetä, miten tämä käyttäytyy väestössä. Mun veikkaus on, että tietokonepelien pelaaminen on nykyään niin tavallista ja haitat, varsinkin unen puutteen kautta, sen verran yleisiä, että meidän väestö keskiarvo menee tuolla jossain 35 hujakoilla, mutta se on ihan täysin mun hatusta vedetty kysymys. Joo? Päteekö tämä myös kännykkäpeleihin, niin kuin Ingress ja Pokemon Go? Todennäköisesti. Tämä on samantyyppinen kysely, jota käytetään monenlaisissa addiktiotutkimuksissa, lähtien siis alkoholista ja rahapeliriippuvuudesta ja huumeista ja ties mistä nyt kaikesta ihminen voi olla riippuvainen. Tämä on semmoinen yleinen riippuvuuskysely, joka on modifioitu tietokonepelaamista varten. On käytetty myös internetriippuvuudessa ja tätä voi niin kuin korvata pelit Facebookilla, jos haluaa miettiä semmoista. Käyttäytymistä en siis taas tiedä itse, mitä kaverit on kertonut. Sitten mä puhun pelihäiriöistä vielä, jos kerkeään. Pelihäiriö ei ole paljon pelaamista. Se ei ole sitä, että tulee riitaa siitä, että paljonko pelataan tai mitä saa pelata. Se ei ole se sitä, että joku on huolissaan siitä, että jos sä pelaat noin paljon, niin mitä joskus tulevaisuudessa käy. Se ei ole sama ilmiö kuin uhkapeliriippuvuus. Se ei ole myöskään fyysistä riippuvuutta samassa mielessä kuin monista päihteistä. Ja se ei ole paljon pelaamisen aiheuttamaa sinänsä. Että nämä pitää nyt tästä miettiä pois. Pelihäiriö on semmoinen tila. Me, jotka tehdään töitä psykiatrisella alalla tai sosiaalihuollossa, me nähdään näitä tapauksia. Niitä on ihan oikeasti olemassa.
se on semmoinen tila, missä ihmisen elämä pyörii täysin jonkun pelin ympärillä niin pitkälle, että niin sanottu arjen toimintakyky laskee. Esimerkiksi siis nukkumista ja syömistä jää ihan oikeasti koko ajan väliin. Työt ja koulut jää hoitamatta, lapset jää hoitamatta, puolisolle on ehkä puhuttu viikko sitten viimeksi. Muu elämänpiiri kapenee. Se tarkoittaa sitä, se ei tarkoita, jos jollakulla ei ole kavereita ja se pelaa internetissä ja saa sitä kautta kavereita lisää, niin se ei ole toimintakyvyn laskua, se on toimintakyvyn nousua. Mutta jos jollakulla on ollut laaja kaveripiiri ja se alkaa pelata maanisesti jotain kliksuttelupeliä yksinään sohvalla, niin se on elämänpiirin kavenemista. Kaikki tämmöiset pitää suhteuttaa siihen, mikä on sen henkilön normaali toimintakyky. Onko se parantunut vai huonontunut? Ja usein tähän tilaan liittyy tunneimpulsiivisuus, eli semmoinen, että kun tapahtuu jotain, ihminen reagoi siihen voimakkaasti, eikä niin kuin aivot ei kerkeä mukaan. Silloin tehdään huonoja päätöksiä, esimerkiksi sen pelaamisen lopettamisen suhteen, että kun nyt on kivaa pelata, niin aivot ei yhtään tule väliä sanoa, että lopetan välillä. Siihen liittyy mainitut riippuvuusoireet pelaamisesta, eli se, että pelaaminen pyörii koko ajan mielessä, siitä ei saa ajatuksia irti, vaikka haluaisi, tulee kärttyväksi ja kiukkuseksi, kun pitäisi lopettaa. Ja sitten semmoinen ilmiö, mikä siihen niin kuin selkeästi liittyy, kun näitä ihmisiä haastattelee, on se, että pelaaminen ei ole enää kivaa. Se on ilotonta ja pakonomasta ja semmoista niin kuin tekemistä. Suorittamista. Ikinä en ole suorittanut. TV-online, niin en. Mitenkään se käy. Sitten kuinka tavallista tämä on? Suomessa on noin 600 000. Mikko Meriläiselle kiitos tästä laskelmasta. Mä en ole itse tätä edes suorittanut, vaan kumminut. 600 000 10-19-vuotias tilastokeskuksen mukaan. Näistä noin 500 000 pelaa tietokonepelejä pelaajabarometrin mukaan. Erilaisten tutkimusten mukaan 1-7% on jonkinasteinen pelihäiriö. Se tarkoittaa, että Suomessa on 5000-35000 pelihäiriöistä lasta ja nuorta. Ja todennäköisesti samassa suhteessa porukkaa tietokonepelaaviin aikuisiin. No esimerkkinä, jos on 600 oppilaan koulut, heistä 500 oppilasta pelaa tietokonepelejä. Noin 5-35 porukalle pelaaminen on oikeasti ongelma. Ja nyt suhteutetaan. Siellä on 465-500 oppilasta, joille se pelaaminen ei ole ongelma huolimatta siitä, kuinka paljon he pelaavat. Eli tämä ei ole siis paljon. Mutta on kuitenkin useita henkilöitä jokaisessa koulussa. Noin suhteutettuna siinä samassa koulussa on todennäköisesti noin tusina syömishäiriöistä, masentuneita 20-40 ja ihan muutama oppilas, jolloin on alkava psykoottinen tauti, eli skitsofrenia tai muuta. Et ei tämä silleen järkyttävä yleistä ole, jos rupeaa miettimään suhteutettuna muihin mielenterveyden häiriöön. Osin noin on tietysti noin 12-20-45 ja 5-35 samoja ihmisiä. Et siellä ei ole noita ei voi laskea lukuja yhteen ja päätellä, että siellä on näin monta mielenterveyden häiriöistä, vaan useimman mielenterveyden häiriöön kulkee niin kuin yhdessä. Sitten mä piirrelen tämmöistä erinomaisen selventävää kaaviota. Me tiedetään, että kausaliteetti menee näin päin. Pelihäiriö johtaa runsaaseen pelaamiseen. Runsaan pelaaminen ei johda pelihäiriöä yksin. Miten se sen tekee? Yksi mahdollisuus päästä tähän karusellin mukaan on se, että lähtökohta on masennus ja ahdistuneisuus. Se johtaa runsaaseen pelaamiseen, koska pelejä käytetään sen masennuksen ja ahdistusoireiden pakenemiseen. Pelaaminen on itse asiassa helvetin hyvä ahdistusoireiden. Anteeksi kielenkäyttöni, täällä on alaikäisiäkin kuuntelemassa, mutta tämä on oikeasti semmoinen niin kuin havaittava. Pelaaminen on hyvä keino saada ajatukset pois esimerkiksi alkavasta ahdistuskohtauksesta. Et jos on joku kliksuttelupeli, jos kuulijoissa on ahdistushäiriöisiä ihmisiä ja teillä on joku kliksuttelupeli, jolla te saatte alkavan ahdistuskohtauksen poikki, niin käyttäkää sitä keinoa, älkää nyt herran tähden lakatko tekemästä näin, kunhan te jää siihen jumiin ja koukkuun. Mutta masentuneisuus ja ahdistuneisuus semmoisen eskapismin kautta voi johtaa runsaaseen pelaamiseen, ja se voi johtaa myös pelihäiriöön sitä kautta, että ihminen pelaaminenkaan ei tuota iloa, kun mikään muu ei tuota. Se on pakonomaista semmoista, että sitä vaan tehdään, jotta ei tarvitsisi ajatella muuta.
Ja tuolla masennuksen ja ahdistuksen ja pelihäiriön kohdalla, niin siellä on jo tuommoinen edestakas nuoli, millä tämän saa kivasti hyrräämään tämän homman, että kun olet masentunut, pakenet sitä peliä, masennut sinne peleihin, pelaat liikaa, et saa mitään aikaa, masennut lisää. Ja sitten ollaan kierteessä. Toinen mekanismi, millä tähän taruselliin pääsee kivasti mukaan, on ne mainitut unihäiriöt. Runsas pelaaminen aiheuttaa unihäiriöitä sinänsä, kuten mä äsken totesin. Unihäiriöt aiheuttaa masennusta ja ahdistuneisuutta. Unihäiriöt aiheuttaa myös todennäköisesti pelihäiriöitä suoraan sillä, että impulssikontrolli huonosti nukkuneena heittää. Eli kun tulee se, jos mä nyt vielä yhden mission kuitenkin, niin kun on nukkunut huonosti, niin on todennäköisempää, että näin toimii. Ja nyt te huomaatte, että tuolla tuonne kiva karuselli pyörii, siellä menee nuolia eri suuntaan. Kun tuonne on päässyt kyytiin, niin siellä onkin sitten helppo pysyä. Hyötässä on siis se, että kyytiin pääsee mistä kohdasta hyvänsä. Ei ole mitään yksittäistä syytä, jolla pelihäiriön pääsee, että sen kun hyppää kelkkaa vaan. Ei tarvi olla edes muuta pikkasen semmoinen silloin tällä harrastaja pelaaja, niin muista syistä valvoskelee vähän, niin tuonne voi jo päästä kyytiin. Tuollainen ilmiö, mitä me nähdään aika usein tuon masennusahdistussuunnasta kelkkaan tulleella, on tämmöinen kuvio, jossa on kaverittomuutta, sosiaalisten taitojen heikkoutta, on tultu kiusatuksi, se johtaa masennukseen ja ahdistukseen, ja niitä tunteita paetaan sitten peliin. Sitten tuolla on toi, täällä on tää laatikko. Tää on tätä mun hypoteesi sille, miksi tutkimukset on osin ristiriitaisia, on se, että varsinkin nuorilla ihmisillä, alle 25-vuotiailla, masennusoireet ilmenee toisinaan väkivaltaisena käytöshäiriönä. Ja sen takia me joissain tutkimuksissa nähdään tuon tyyppistä ilmiötä. Me ei nähdä sitä silloin, kun tutkitaan terveitä, kun tutkimukset on tehty silleen, että siinä on valikoitu mielellään lähtökohtaisesti terveitä ihmisiä. Mutta me nähdään sitä silloin, kun tutkitaan väestöä yleensä äärimmäisen harvinaista. Mutta tämä on mun hypoteesi, en tiedä pitää paikkansa. Jotta tämä ei näyttäisi negatiiviselta, niin on pakko laittaa tuonne muutama tuommoinen niin kuin pelastava nuolikin. Pelaaminen johtaa positiivisiin kokemuksiin ja peliseuran saamiseen, jolla karuselliä voisit myös hidastaa. Sitten on kaikkea tämmöistä. Joo. Voiko tuo unihäiriöistä johtuva impulssikontrollin heikkeneminen myös niin kuin näkyä väkivaltaan? Voi näkyä. Jos on sellaisella ihmisellä, joka on väkivaltaisuuteen taipuvainen muutenkin. Pääsääntöisesti ei sellaisilla, jotka ei ole väkivaltaisia jonkun verran myös niin sanotusti selvinpäin. Me tiedetään, että on joitain ihmisiä, jotka on alttiita kaiken näköisille jumiin jäämisille, todennäköisesti myös impulssikontrollin kautta. Semmoiset kun työn palkitsevuus ja yleinen älykkyys tuntuu suojelevan tähän karuselliin joutumiselta. Sitten se, että onko ihmisillä muitakin harrastuksia, jotka niin kuin pistää vähän perspektiiviä tätäkin. Kasvatustavat, katsoinko vanhemmat yhtään perään, kulttuuri. Suomessa ihan alakulttuuri, missä sattuu elämään. Onko se semmoista nuorten tyypillistä alakulttuuria, joka glorifioi yövalvomista ja pitää kuulina semmoista, että viimekin yönä 4 tuntia ja nyt kofeiinitabletti. Sitten on todettu, että pelien ikärajat on ihan hyvä keksintö, että mitä nuorempi ihminen ja mitä intensiivisempi se peli, ei niinkään väkivaltaisempi tai seksiä sisältävä tai muu tämmöinen, vaan ihan niin kuin intensiteetiltään kova, niin sitä enemmän se vaikuttaa nuoriin ihmisiin. Sitten omat pohjalla olevat traumaattiset kokemukset sitten tietysti. Mutta jos meni liian monimutkaiseksi, niin tämä on se karuselli, mitä yritetään välttää. Sitten muutamia neuvoja lyhyesti. Miten te vältätte pelihaittoja omalla kohdallanne? Se on lyhyesti tässä. Ratkaise ongelmat, älä pakene. Jos on jotain oikeita ongelmia, niin älä koita ratkaista niitä sillä, että pelaat jotain peliä tai teet maanisesti jotain muuta harrastusta, jotta ei tarvitsisi ajatella sitä. Koska siinä on sitten iso riski, että on ollut pahin. Nukut riittävästi. Ja sitten jos täällä on kilpapeliharrastajia, niin fyysisen kunnon ylläpito ja stressitekijöiden poistaminen, jotta jaksatte sitä hommaa pitkältä tähtäimellä. Haluaisiko joku ottaa kuvaa? No niin, saiko? Sitten muutama tekninen apuväline. En käy näitä läpi, koska mulle näytellään, että aika loppuu. Mutta ruudun punerus ilta-aikaa ja tietokoneen automaattinen sammuttaminen tiettynä kellon aikana. Käyttäkää niitä oikeasti.
peliporukoissa, niin luokaa sellainen kulttuuri, jossa pidetään huolta siitä, että ei niin kuin painosteta kavereita lähteä raidaamaan, kun kello on 23 itse aikaa ja niin kuin näin pois. Tai vaan sanotte, että nyt pidetään huolta. Liikaa valvoja ja fyysisen kuntonsa laiminlyövä pelaaja vaarantaa koko porukan menestyksen. Se on fakta. Et ei sen takia pelikaitojen takia, vaan sen takia, että te menee paremmin siellä pelissä, jos kaikki on skarpeja. Pelikasvattaville en skippaa, kysykää myöhemmin. Täällä on muutama vanhemmille tärkeä neuvo, joista ensimmäinen on supertärkeä. Katso lasta, älä katso kelloa. Peliajasta sä et voi päätellä, onko ne pelit sille lapselle ongelma. Teillä voi olla joku sääntö 2 päivää, 2 tuntia päivässä joka päivä tai 1,5 tuntia viikossa tai whatever. Jos se sääntö toimii heille, niin fine. Mutta siitä, että se lapsi noudattaa sitä sun peliaikasääntöä, niin sä et voi vielä tietää, että pelaaminen ei ole sille ongelma. Sun pitää oikeasti tietää, mitä se pelaa, miten se voi, mitä muuta se tekee. Ja sit, jos kaikki on hyvin, niin kaikki on hyvin. Jos koulu sujuu, ruokailut sujuu, lapsella on kavereita ja kaikki olette onnellisia, te pystytte puhua asioista, sillä ei ole mitään väliä, kuinka paljon se lapsi pelaa. Se ei liity enää asiaan. Sitten, jos on joku ongelma, ette pysty puhumaan, nukkuminen ei onnistu, koulun käynti jää väliin. Hoida sitä ongelmaa, älä hoida sitä pelaamista. Ja sitten samat säännöt koko perheelle. Jos on sääntö, että tietokoneet pistetään kiinni tuntia ennen nukkumaan menoa, niin sitten pistetään kiinni tuntia ennen nukkumaan menoa. Et sä voi sanoa sille skidille, että nyt se tietokone pois ja sitten mennä itse sinne, että minä tässä vähän vielä yksi missio. Jos sääntö on, että ruokapöydässä ei ole puhelimia, niin sitten ruokapöydässä ei ole puhelimia. Koskee myös äitiä ja isiä. Ja ikärajat on tosiaan tarkoitettu noudattavaksi. Järkeä saa käyttää, paitsi kun on 18 peleissä, ei Suomen lainkaan mukaan saa, mutta ei se 18 kiellettyä peliä ei saa antaa lapselle piste. Noin. Muuten järkeä saa käyttää, mutta vaan silloin, jos te tunnette sekä sen lapsen että sen peli. Pelaatte sitä peliä itse ensin ja sitten annatte sen lapselle, jos katsotte, että teidän lapselle sopii. Pikakoppa, tiedätkö molempiin suuntiin, lapsi voi olla myös herkempi, että pitää katsoa? Lapsi voi olla myös herkempi, että jos on epäily, että pelit valvottaa lasta kovasti, niin kannattaa katsoa myös niitä, jotka on siinä ikäraja hilkulla hänelle, ja sitten tarvittaisi kieltää. Näin just. Ei muuta, muistakaa nukkua. Vieläkö uskalletaan muutama kysymys? Vai heitetäänkö meidän tulos? Ei heitetä. Haluaisi joku kysyä jotain? Tällä puolella. Kysyt niin, siellä. Mikä sun näkemys on näistä ilmaisista peleistä, jotka mun nähdäkseni on rakennettu erilaiset addiktioluupeiksi, jos ei ole koskaan pois pääsuorittaneet? Joo. Mun käsitys vähäisen tutkimuksen perusteella on, että kaikenlaisilla koukuttavilla pelimekanismeilla voidaan vaikuttaa siihen, mitä ihmiset pelaa, mutta ei ihan hirveästi loppujen lopuksi siihen, kuinka paljon he pelaa. Ja myös siihen, kuinka paljon he käyttää rahaa peleissä, kylläkin. Eli se on niin kuin markkinointihommaa enemmän kuin sitten pelihaittahommaa. Sen takia mä en tunne sitä kauhean hyvin. Mä en osaa sanoa, kuinka tehokkaita nämä oikeasti on keinot, millä yritetään rahastaa liksuttelupeleissä. Tarvitsee enemmän sitä niiden vaihtoa addiktiivisuutta ja sen vaikutuksia? Sen osalta siltä on merkitystä ilmeisesti, että sillä voidaan jonkun verran ohjailla just sitä, että mitä ihmiset pelaa. Mutta siitä ei ole kauhean hyvää tutkimusta ja mun käsitys on se, että on aika vaikeaa saada sellaista ihmistä, joka ei pelaisi millään koukuttavuusmekanismilla oikeasti käyttää siihen hirveästi kaikkea. En nyt taas valitettavasti saatte syyttää itseäni, ettekä sitä peliä. Sieltä. Miten saa vanhemmat vakuutettua siitä, että itsellä ei ole pelihäiriötä? Käsken niiden lukea pelitaitosivuja. Ensinnäkin siellä on hyvä lähdettä vanhemmille, just uudistetut sivut. Se on hyvä lähde semmoinen, minkä voit sanoa. Jos et oikeasti mitenkään muuten saa, niin meitä on muutamia lasten ja nuorisopsykiatreja, jotka tunnetaan alaa, että tulkaa käymään vastaanotolle. Ja voidaan hommat kunnolla. Se on ihan hyvä kommentti yleisöstä. Hoida asialliset hommat kunnolla. Hoida koulut ja hoida nukkumiset ja hoida syömiset. Niin ne jossain vaiheessa ne kippaa tai ainakin sä muutat pois kotiin. Kokemusta on. Mutta
sosiaaliset hommat hoidetaan. Ja tosiaan se pelitaitosivusto on semmoinen, että siellä on kunnon matskuu vanhemmillekin. Muuta? Joo. Samat asiat, mitkä niinku nuorten pelaamiseen, lasten pelaamiseen pätee, niin pätee toki varmaan myös aikuisille, että nämä asialliset hommat hoidetaan. Näin. Joo, kyllä. Kuten tuolta sanottiin, niin samat kommentit, mitä annettiin nuorille, niin pätee aikuisille. Te ei tarvitse vakuuttaa ketään muuta siitä, että teillä ei ole pelihäiriötä, mutta vakuuttaaksenne itsenne, niin asialliset hommat hoidetaan ja sitten muuten ollaan kuin elukana. Muuta? Jos kiinnostuu tästä aiheesta, niin pelikasvattajien verkosto. Joo, hyvä. Kuuntelit sieltä sivusta. Meillä on Facebookissa ja livenä toimii tämmöinen pelikasvattajien verkosto. Jos joku on työnsä puolesta tai muuten tekemisissä nuorten ja lasten kanssa, jotka pelaa, niin tulkaa kuuntelemaan tai tulkaa mukaan. Mä oon henkilökohtaisesti sitä mieltä, mikä oli tuo neuvoa pelikasvattajille, että pelaajien pitää puhua pelihaitoista. Nimenomaan pelaajien pitää puhua tästä, koska jos me ei puhuta, niin tästä puhuu joku, jolle ei ole mitään käsitystä koko asiasta. Ja, ketään, mutta... ja sitten en nimeä ketään, mutta muuten tulee väärää informaatiota ja väärin käsityksiä. Ja mua huolestuttaa itse asiassa erityisesti se, että pelihaitat ja pelihäiriöt menee sekaisin. Että meille voi olla peleistä haittaa ilman, että me ollaan mitenkään kajahtamassa ja pelihäiriöisiä. Ja siitä pitää puhua erikseen ja sitten oikeista pelihäiriöistä erikseen. Vielä. Päteekö tämä myös niin kuin tavallaan muuhun ruutuaikaan kuin pelaamiseen? No, mun on pakko sanoa, että mä en tiedä. Todennäköisesti ei. Tai ainakin riippuvuusilmiöt on erilaisia. Ihminen voi olla riippuvainen ihan mistä tahansa. Silloin kun on sellainen tilanne, että sitä mitä tahansa käytetään eskapismiin ja sen takia valvoskellaan. Mä muun muassa keväällä tätä varten valmistautuin ja kysyin roolipelaajien ryhmässä Facebookissa, tai joku kysyi muuta ja sitten mä kysyin siellä, että liittyykö pöytäpelaamiseen tämmöistä. Ja yllättävän paljon sieltä tuli sitten semmoisia vastauksia, että joo, että unihäiriöitä on ollut ja olen laiminlyönyt koulunkäyntiä jonkun roolipelikampanjan vuoksi ja näin poispäin. Mä sain yksityisviestillä muutaman aika hyvän kuvauksen semmoisista ihmisiltä, joilla se kuvaus perusteella oli ollut ihan aito oikea pelihäiriö tilapäisesti pöytäroolipelaamiseen liittyen. Et, joo, ehkä, kyllä. Mutta yleisesti ottaen nimenomaan tämmöisessä eskapismisysteemissä niin toimii parhaiten semmoinen, missä me eläydytään jonnekin muualle. Ja kirjat ja elokuvat ei tee niin voimakkaasti semmoista efektiä. Toinen, mikä liittyy nimenomaan sitten ruutuihin, on se sinivalo. Ongelma ja iltakatselu, ja sehän on ihan sama, mitä sieltä ruutuun tulee, vaikka olisi virityskuva päällä, niin se vaikutus on olemassa. Se fluksi. Joo, asennatte ne ruudunpimennyspunerusohjelmat nyt sitten kaikki tämän jälkeen tietokoneen sinne ja käynnille. No te lopetan, koska muuten toi pot suuttuu tuosta pelistoimimme. Kiitos. Jos on jotain kysyttävää, mä voin hengailla vähän tuossa ulkopuolelle vielä, niin voitte tulla. Ropecon.